tuonne päin. Tämä on tohti vaikka ikinä jotenkin. Joo, parkkihallin kautta tuossa lukeutuu kyltistä. Miksi parkkihallin kautta? En tiedä. Ainakin mä muistan, kun mä oon käynyt taas herran, että se sisäänkäynti on siellä parkkihallissa. Muistaakseni siellä on just pääone. Tohtikin jotenkin pääkeä jotenkin. Tästä on pääkeä helpommin. Ja tuo on kato. Onpa huonosti avattu. Miksi nää aukaa huonosti? Tuo parkkihalli käy, pitäisi olla lunta. Kohti sitten heti tonne. Meidän tankkiautomaatin kautta. Eli tähtä. Tännekin on rätänyt lunta. Ensi viikolla varmaan tarvitsee livuke ehteet näkyy. Sitten mennään katto Rekmaa XL. No. Semmonenkin pitää käydä täällä. No. En tiedä mikä kohtaa ei. Nyt on jumbake. Se on ikälogo. Joulukuusia. Tästä päätin. Onkin automaattia heti tässä. Tässä on pankkiautomaattia. Ota varovaksi, että no, ei videolla eikä hätkeä. Joo.